Mikä on COMTEST? COMTEST on työkalu helpottamaan yksikkötestausta. Samalla se on työkalu, jonka ansiosta saadaan Javadoc-esimerkkejä. Otetaan vaikka käytännön esimerkki. Meillä on tekeillä hirsipuupeli. Olemme siinä vaiheessa koodaamista, että meillä on arvattava sana, käyttäjän juuri antama kirjain ja toistaiseksi arvattujen merkkien tilanne tulos nimisessä merkkijonossa. Voisimme testata sitä tämän kaltaisella pääohjelmalla, mutta tällainen testi ei olisi kovin kattava. JUnitin avulla pystyttäisiin kirjoittamaan paljon kattavampi testi, mutta JUnitin käyttökynnys on kuitenkin kohtuullinen. COMTESTin avulla voimme helpottaa kirjoittamista. Kirjoitetaanpa kommentteihin pieni testiohjelma. Aloitetaan kirjoittamalla COMT, Ctrl-välilyönti, se täydentää meille paikan, mihinkä testi voidaan kirjoittaa. Ja voisimme kopioida testiin täältä pääohjelmasta muutaman rivin, eli arvattava sana on kissa. Toistaiseksi arvattu tulos on 5 alleviivaa. Ja sitten voidaankin kirjoittaa ensimmäinen testi. Tutki oikeat tästä sanasta, jos käyttäjä olisi syöttänyt Z-kirjaimen ja tuommoinen on toistaiseksi tulosmerkkijono, niin Z-hän meillä ei esiinny tuossa tuloksessa, jolloin oikeiden määrä olisi 0. COM-testissä 3 on-merkkiä tarkoittaa, että tuloksen pitäisi olla tuommoinen. No voimme ajaa nyt tämän testiohjelman, mutta ennen se ajamista meidän pitää lisätä projektin kirjastoon JUnit 4, noin, ja kun se on lisätty hiiren oikealla napilla voimme ajaa COMTEST. Ja tulos näyttää vihreitä, eli riviltä 20 alkava esimerkki on ajettu, se palautti 0, kuten olemme tuohon kirjoittaneet. No, voimme sitten laajentaa esimerkkiä. Tutki oikeat, ja jos käyttäjä syöttää vaikkapa K-kirjaimen, niin silloin siinä pitäisi olla 1 oikein, ja samalla tulosmerkkijonossa, joka on string buffer, pitää muuttaa stringiksi, jotta se voidaan helposti testata, niin tulosmerkkijonoihin pitäisi ilmestyä K-kirjain ensimmäiseksi ja 1, 2, 3, 4 alleviivaa. Talletetaan ja ajetaan COM-testi. Ja nyt saamme punaista, eli nyt rivillä 24 tapahtui virhe, tällä rivillä tapahtui virhe, odotettiin tulosta 1, mutta tulos olikin 0, koska 0 me täällä palautetaan. Eli meidän pitäisi ruveta korjaamaan tuota ohjelmaa, että se menisi testeistä läpi. No, voimme toki kirjoittaa samalla enempikin testejä tähän, ennen kuin jatketaan ohjelman korjaamista. Nyt pitäisi määritellä, että mitä tapahtuu, jos käyttäjä painaa toisen K-kirjaimen. Ja me voitaisiin rankaista käyttäjää siitä sillä, että se ei ole enää oikea merkki. Ja tulosmerkki ei muutu silloin mihinkään. No sitten kun käyttäjä antaa vaikkapa I-kirjaimen, niin siinä on 1 oikein lisää. Ja sitten jos käyttäjä antaa vaikkapa A-kirjaimen, niin taas on 1 oikein lisää ja tulosmerkki noin muuttuu tuon näköiseksi. Ja sitten käyttäjä antaa vaikka S-kirjaimen, niitä on 2 kappaletta meidän jonossa ja silloin tulosmerkkijono pitäisi olla tuon näköinen. Ja sen jälkeen meidän merkkijono pitäisi olla valmis. Ja kokeillaanpa miten testi toimii. Luonnollisesti se antaa punaista meille samalle riville 24. Noin. Ja nyt pitäisi ruveta kirjoittamaan itse ohjelmaa. Esitelläänpä tänne vaikkapa muuttuja lukumäärä, johon lasketaan oikeiden kirjainten määrä. Toiseksi ei yhtään kappaletta. Sitten esitellään muuttuja merkkijonon pituudelle, joka voi olla vaikka sanaan pituus. Ja sitten lähdetään menemään meidän tutkittavaa merkkijonoa läpi. Lopuksi voitaisiin palauttaa tuo lukumäärä. For int i on 0 i pienempi kuin
pituus I++. Ja kussakin askeleessa meidän pitäisi katsoa, että onko kyseessä oikea kirjain, ja jos kyseessä on oikea kirjain, niin silloin se sijoitetaan tuonne merkkijonoon. Eli jos tuo merkki ei ole oikea kirjain, eli ei ole sama kuin merkkijonon paikassa I oleva kirjain, niin silloin voidaan siirtyä sillä mukaan seuraavaan askeleeseen. Toisaalta, jos merkki jo löytyy tuolta tulosmerkkijonosta paikasta I, niin silloin me ei myöskään hyväksytä oikeaksi merkiksi ja voidaan jatkaa sillä mukaan seuraavasta askeleesta. No nyt meillä on käsissä oikea kirjain, kasvatetaan lukimäärää 1, laitetaan tulosmerkkijonoon kirjain paikkaa I, ja sinne tulee tuo käyttäjä arvaama merkki, koska se oli oikein, ja siinähän tuo melkein taitaa ollakin. Ajetaan meidän COM-testi ja se antaa meille vihreitä, eli kaikki testit, jotka on 20 riviltä aloitettu, olivat oikeita. Ja tästä voimme päätellä, että ohjelma toimii tältä osin oikein. Siinä COM-test yksinkertaisimmillaan. Mitä COM-test teki? Niin COM-test teki sen, että kun se ajettiin, niin se generoi meille JUnit-testitiedoston, johonka meidän kommenteissa olleet rivit kääntyi testitiedostoksi. Tarvittaessa me voidaan kirjoittaa suoraan tätä JUnit-tiedostoakin, mutta nätimmin tämä pysyy kasassa, kun kirjoitetaan pelkästään tänne meidän kommentteihin näitä. Ja nyt nämä meidän kommentit näkyy sitten nätisti Javadoc-tiedostossa esimerkkeinä, että mistäkin tilanteesta on tulossa, ja Java-dokumentin lukija saa meille nätit esimerkit. Kiitoksia.